Oletko yrittänyt lopettaa tupakointia aiemmin? Tiesitkö, että vain pieni prosentti ihmisistä onnistuu pelkästään tahdon voimalla? Kokeile Nicorettea. Sen on kliinisesti todistettu lisäävän mahdollisuutta onnistua tupakoinnin lopettamisessa. Nicorettesta imeytyvä nikotiiniannos helpottaa tupakan himoa ja vieroitusoireita. Tupakointiin verrattuna annos on pienempi ja kontrolloidumpi. Nosta tahdonvoimasi uudelle tasolle ja hallitse tupakan himoasi. Nicorette-tuotteet ja neuvoja tupakoinnin lopettamiseen apteekeista.